No niin, moro jätkät. Tere, tere. Päivää, päivää. Moro, moro. Hei, mä tuossa laskeskelin vähän, että siitä on ehkä semmonen aika lailla 13 vuotta, kun me kolme on ensimmäisen kerran tavattu Jypin merkeissä. Sitten no meikäläinen on lopettanut jo useampi vuosi sitten ja nyt on sitten sellainen viimeinen kevät, kun teillekin on jyppipaidat päällä, niin minkälaisia ajatuksia tästä? No, vaikka minkä näköisiä, että tästä pystyisi melkein kirjan kirjoittamaan tästä ajasta, mitä täällä on saanut pelata, että hienoja fiiliksiä on paljon mielessä ja ne muistot kyllä säilyy. Mites Jakke? No aika samat, että kyllä tässä on aika laidasta laitaan nähty, että silloin itsekin tuli 2000-luvun alussa, niin silloin oli vähän ehkä sama tilanne kuin nyt, että tässä on nähnyt vähän nousut ja laskut sitten. No miten, mä oon näin kuitenkin ymmärtänyt, että luistimia ei vielä lopullisesti laiteta naulaa, mutta onko siihen joku erityinen syy, että pelit ei kuitenkaan jyppipaidassa jatku? No ei varmasti mitään yksittäistä syytä ei kyllä ole. Tietynlainen kokonaisuus aina ratkaisee näissä hommissa ja ihan täysi ei seurakas samalla aaltopituudella olla, niin mennään tämmöisellä ratkaisulla sitten eteenpäin. Mitä Jakke? Niin tietenkin yksi, mä en ole kenenkään jutellutkaan siitä, että kukaan ei ole kysellytkään jatkosta, että sinänsä, ja tietenkin tässä on enää monta vuotta on jäljellä, niin ihan ehkä kiva lähteä, jos pääsisi semmoisen joukkoon, mikä tavoittaisi play-paikkaa. No, mutta joka tapauksessa ihan huikeat jyppiurat on molemmilla takana ja semmoisia tehopisteitä sinne ladottu, että tässä kun oikein miettii, niin mä oon aika varma, että kukaan ei niin paljon enää jyppipaidassa tule tehopisteitä tekemään kuin te olette tehneet. Allu, kaikki aikojen jyppipörssin ykkösnimi, olisiko Jakke silloin 13 vuotta sitten ajatellut, että Allun nimi nousee sinne pörssikärkeen? No en olisi uskonut. En olisi kyllä itse. No, mutta näette, siitä on tosiaan se aika on mennyt näin paljon. Onko Allu kehittynyt jossain asioissa näiden vuosien aikana? Nyt kun sitä on katsonut, sä vertailet vähän, että miten sen peli on muuttunut. Vaikea sanoa, en tiedä. Onko se taantunut missään? Ei, se nyt enemmän vaan päinvastoin, että innostuu. Että ei että just ehkä niin kuin jopa kehitystä voi tapahtunut tässä. Kyllä. Mitä mieltä itse mies on tästä aiheesta? No, ehkä semmoista malttia on vähän tullut tuohon. Mutta ehkä pisteet kuitenkin kertoo siitä, että on saanut pelata hyvien pelaajien kanssa. Ja tietenkin se vastuu on ollut suhteellisen suuri tässä, varsinkin viime vuosina. Niin siihen on pitänyt pystyä vastaamaan ja ei siinä yksin pelata. Että hyvät ketjukaverit on ollut. Varmasti iso osa ja reilusti ylivoima-aika. Miten silloin, kun sä tulit tänne ekaa kerran ja tosiaan nyt sä oot pörssikärkenä, oliko sulla mitään tietoa jyppihistoriasta, tämmöisistä vanhoista jyppilegendoista? Te olette jo alat olemaan nykyisiä jyppilegendoja, niin oliko täällä tuttuja nimiä silloin? No joo, varsinkin Rise. Rise oli tuttu ja asuttiin vielä samassa kerrostalossa, niin törmäiltiin siinä päivittäin ja vaheltiin kuulumisia. Ja totta kai tuli seurattua silloin nuorempana jypin pelejä, että linkkiä. Veltsuja, kyllä sitten keräilin noita kortteja tai tarroja, kun ne silloin oli, niin kyllä mulla jypin pelät löytyi ja Hate oli coachina sitten tuossa jossain vaiheessa vielä, niin on mulla kyllä historia aika hyvin tuossa hallussa. Kyllä, ja nyt kohtapuoli alkaa olla itsekin iso osa sitä. Kyllä. Jakke, sä oot tämän samaisen pörssin kakkosena tällä hetkellä. Tosin sulla taitaa olla reilu 100 peliä vähemmän pelattuna kuin Allulla. Mä en tiedä, onko sillä mitään merkitystä tohon juttuun, mutta sitten sieltä kuitenkin löytyy vielä MM-kultaa ja MM-kisojen pörssivoittoa, maalivoittoa, KHL-mestaruutta, on Sveitsin liigaa, NHL, olympialaisia, niin kuin ihan huikea kattaus, mitä yhden miehen CV:stä löytyy, niin miten sä, Allu, kuvailisit Jakkea pelaajana? No tuohon mitalisateeseen pojat tuossa heittikin, että Elite Prospectissa niin aika kova värikirjo löytyy sieltä, kun erilaisia mitaleita on ja vaikka mistä kisoista, että hatunnostoarvoinen juttu. Mutta Jakke on pelaajana luotettava molempiin suuntiin ja aloitukset varsinkin erikoisosaamista ja ylivoimapeliä. Joukkue pelaa ja pystyy pelaamaan tilanteen kuin tilanteen.
Jotenkin mulla on semmoinen tunne, Jake, että sä et ole ikinä sanonut, että missä sä oot oikein, että mitkä on ne sun hyvät jutut, mutta olisiko nyt aika kuitenkin vähän itsekin sanoa, että tota, mitkä on ne vahvuudet, kuitenkin 20 vuotta alkaa olemaan tässä niin kuin pelijuttuja takana, niin tota, jotain niitä, siellä on paljonkin niitä hyviä juttuja, niin mitkä ne on ne sun isot vahvuudet? No ehkä just se, että ei ole oikein mitään, että aika tasainen sillä, että enemmän ehkä just, että vähän niin kuin, aika just se tasaisuus ehkä semmoinen tasainen sopeutuu, että tavallaan pystyy sitten vähän tilanteessa kuin tilanteessa ja ei ole niin väliä, että en mä oikein osaa sanoa mitään niin vahvuuksia. Eli ei tästä niin kuin tullut taas yhtään mitään. Ja suoritusvarmuus, se alkoi näyttää, että se on aika iso vahvuus. No. Sitten varmaan yksi semmoinen asia, mitkä on molemmat, missä te olette vahvoja, on kuitenkin semmoinen henkinen vahvuus. Se on mun mielestä ainakin, mitä on teitä seurannut tässä, niin iso juttu. Jake tuli silloin Jyppiin 2002-2003 ja ihan nuorena poikana ja kuitenkin saman tien niin kuin sinne joukkueen ihan kärkimiehiksi ja alkoi tehoja tulemaan saman tien. Näet sä niin kuin, onko jotain samanlaisuuksia tai erilaisuuksia verrattuna näihin nykypelaajiin niin tuollaisella henkisellä tasolla? No on se ehkä, niin kuin, tietenkin se on koko yhteiskunnassa vähän ehkä muuttunut kokonaan ja sillä lailla, että en tiedä, ehkä se silloin niin jotenkin, sinne on ehkä vähän enemmän kamppailu jo silloin aikaisemminkin kaikista paikoista ja tuli semmoinen ehkä vähän niin kuin, ehkä semmoinen kunnioitus oli ehkä vähän niin kuin itselläkin sillä vähän niin kuin meni semmoinen nyrmällä asenteella ehkä. Tietenkin se voi olla hyvä tai huono asia, mutta niin kuin, että nyt tuntuu, että ne tulee kyllä aika itsetietoisena ja kaikki kyllä oppii heti. Kyllä. No miten Allu, sulla on taas, jos Jake tuli niin kuin nuorena miehenä tuolta junioreista, alkoi dominoimaan liigassa, niin sun tie oli, siellä oli Suomi-sarjaa ja Mestistä ja pikkuveli Kalpassakin pari vuotta siinä ja sitten ehkä tähän valmiiseen pöytään suoraan mestaruusvuoteen Jyppiin, mutta tota, miten sä näet niin kun sen sun pelaajapolun henkisesti just tuolta, no kuitenkin se matka on ollut paljon pisempi ennen kuin on tullut liigan huipulle. Onhan se ollut kova koulu itselle, että ehkä vasta silloin 30-vuotiaana niin oli niin kuin valmiimpi, että kyllä siinä aika nöyrästi sai mennä päivästä toiseen ja on menty samalla kaavalla oikeastaan koko ajan. Että ei ole mikään tullut helpolla. Että, sitten tuli Jyppi vuosien alussa, varsinkin tuli paljon loukkaantumisia. Ja joutui sieltä kaivaamaan itse pelille. Että, välillä on ollut vähän raskaampaa henkisesti, mutta ihan kasvattavaa ja opettavaa aikaa. Että, varmasti se on sitten kantanut tähänkin asti. No, Jake, sä oot tommonen zen-mäinen, järkähtämätön kaveri, mutta tota, mitä sä sanot tuosta Allun kasvusta tuossa henkisellä puolella? Onko sitä näkynyt siellä? Niin. No, miten tuohon nyt kommentoisi, että kyllähän se saattaa silloin tällöin vieläkin vähän kiehahtaa siellä. No joo. Se. No nyt on kyllä mennyt viimeinen niinku kuukausi. Tsemppi on ollut kova semmoinen aina niinku maanantaina, että tämä on positiivinen viikko ja viimeistään tiistaina se on sitten mennyt. Ensimmäisessä tiistaina vaan se linjatomari vihentää väärän paitsi. Siihen sillä se menee. On niitä hetkiä. Mutta nyt on kyllä, täytyy sanoa, että viimeiset 2,5-3 viikkoa on ollut aika positiivinen. Joo. Oli niin semmoinen tavoite, että koko loppukausi ollaan positiivinen. Se on ollut hyvä tavoite, koska mä muistan tässä viimeisen 5 vuotta, niin aina elokuussa musta tuntuu, että Allu on sanonut, että tänä vuonna en menetä kertaakaan hermojani turhasta, että kyllä nyt mä oon niin kuin muuttunut. Mutta no se on kyllä. Mutta en tiedä, kai se on sitten se voittaminen, mikä sitten pistää. Niin tänä vuonna sen takia on tullut positiivinen kuin niin paljon on tullut voittaa, että on pystynyt positiivinen. Just. En tiedä, kyllä sitä vaan on niin kilpailuhenkinen, että se tavallaan ei halua hävitä. No hei, sit vähän niin kuin ajan, tai no ei, mä tiedän ajassa taaksepäin, mutta niin kuin sanoit tuossa ihan alussa, että paljon on tapahtunut tässä Jyppi-uran aikana, mutta nouseeko sieltä jotain, mikä olisi ihan kaikista mieleenpainuvin muisto? No totta kai mestaruudet ja nyt tuossa mitä jälkeenpäin on katsonut noita kuvia ja niin kyllähän tuo kauppakatu, kun saatiin täyteen ihmisiä, niin aika makeilta tuntui näin jälkeenpäinkin, että oli se vaan ihan maaginen juttu sen 09 mestaruus. Se tai tavallaan sitten just kun se oli vielä itsellekin ekaa kertaa
eka kerta kun voittaa jotain tuommoista, niin sitä ei oikein tiedä, että mitä tässä pitää niinku tehdä. Että sitä on vaan niinku paino menemään se viikon puolitoista tossa. Ja vaikka Jakkekään ei varmaan muista, että mä puolitoista viikkoakin olen heilunut kaupungilla. Mutta... En muista kyllä mäkään. Mutta tuota, oli se kyllä. 09 on varmaan se iso juttu, se buumi, mikä me saatiin tänne aikaan silloin porukassa. Ja... Ei semmoista... Vaikea rakentaa semmoista. Kyllä. Miten Jakke? No aika samat, että silloin se tietenkin, se oli ehkä just Tyypillekin vähän semmoista uutta nousua siinä, se oli useampia vähän heikompia vuosia alla ja sitten lähti semmoinen vähän nousu, niin totta kai se oli semmoinen, miten se just koko kaupunki lähti mukaan ja mikä tunnelma oli peleissä ja ylipäätään se koko kausi niin kuin, ja joukkoina, mikä meininki oli Kopissa ja Kopin ulkopuolellakin välillä, että semmoinen hienoja muistoja. Tietenkin sitten ihan niin kuin, on eka pelikin Jypissä mielessä, on kun eka kausi Sissä meni ilman maaleja, niin sitten Jypissä heti ekassa pelissä sai maalin. On se mieleen jäänyt sekin, että se on tehty. Ketään vastaan ja kuka oli maalissa ja miten maali tuli? No mennä. Ei nyt ihan kaikkea, mutta Tepsiä vastaan sai laitaa sieltä polkasin läpi, sitten sellainen puolittain heti paki sitä susikerrä pois ja nousi ja laitoi takaa yläkulmaan, mutta no. En muista oikein muita sitten. Joo, siinä Visanin kysymys oli, että ketään oli maalissa, koska en yhtään maalivahtia. En mä tiedä maalivahtia, niin. No hei, näihin muistoihin liittyen, niin varmaan löytyy molemmilta semmoinen suosikkiketju kuitenkin, kenen kanssa on Jyppivuosina pelannut, niin mitkä on ne laiturikaverit, tai siis ketjukaverit, ketä siinä on ollut? Pakkeja ei tarvitse tähän alkaa luettele erikseen, mutta niin. No siis vaikeahan tuohon on niinku sille löytää, että siis on ollut hyviä, paljon hyviä ja no, meillä oli hyvä ketti silloin, Jakke, minä ja Näde pelattiin hyvää ja sitten toinen, mikä on itsellä ollut, niin Eki ja Pessin kanssa. Niistä nyt oikeastaan vaikea sanoa, että kumpi on ollut parempi, että molempien kanssa homma toimi. Miten Jakke? No joo, tietenkin alun kanto aika pitkään tässä mentoon. Siinä on vähän vaihdellut aina toinen laita ja tietenkin nyt mä, ja sitten tietenkin pidän Vemun kanssa silloin kanssa. Että siinä ne on aika lailla, että totta kai nyt on paljon muitakin hyviä, mutta mitkä mieleen jäänyt tässä. Kyllä. Pitääkö ne pakit vielä siihen yrittää? No ei tarvi sanoa, niin, että on kaikki niin. Tietää varmaan ne, niin annetaan niitä olla. Mä en Malmia veikko. Tää voidaan leikata pois sitten. Ne eikö ne ollut pakkipari? Eikö ne ollut? Kalu ja Veke oli pakkipari. No sitä jotain mä en muista, mutta kyllä mä luulen, että kai nyt isot pojatkin on ollut joskus pakkipari. No ne ehkä on. Hyvä, hei, ei mitään. Ennen kaikkea kiitos upeista hetkistä kaukalossa, mitä sä teidän kanssa olla. Ne oli kyllä loistavia juttuja ja kiitos tästä kauluspaitapuolesta, kun on saanut teidän kanssa tehdä hommia. Jätkät on kyllä ollut silläkin puolella täysiä ammattilaisia. Jakke on ehkä joskus ollut vähän vaikeampi saada kiinni, mutta saatiin kuitenkin niin, tänään tälle paikalle. Tämä on loistava niin. Juttu tähän näin, ei mitään. Ja Jyppi. Voitte vielä Jyppi-yhteisölle lähettää terveiset tässä näin. Joo, terveisiä tietenkin kaikille faneille ja yksi iso kiitos, mikä pitää antaa, niin Viitasaaren Liikenteelle, joka on kuljettanut meikäläistä ainakin tässä koko Jyppi-uraa aikana, että kiitos sinne paljon. Joo, en mukaan kiitoksia vaan ja tietenkin tämä kausi on tullut vähän ikävä, kun ei ole päässyt faneja, että kyllä sitä on kaivannut ja totta kai se näkynyt ehkä peleissäkin, kun ei ole. Täällä on kyllä yleensä ollut hieno tulema hallissa ja hienoja faneja muutenkin tuolla kaupungille ja missä vaan nähnyt. Et kiitos siitä. Kiitos Jirille. Kiitos.